Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me tehdään Clash Royalesta video. Ja nyt on tää 2v2 ja Clan Chesti. Tarvitaan 1 kruunu, että saatais Clan Chesti auki. Ja täällä on nyt tää Patrick. Taas ootte ennenkin nähnyt sen varmaan tai huomannut Pokemon Go videoissa. Mut sori, nyt ei oo tullut pitkä aikaa video, mut kattokaa. Lava on. Joo. Mä sain sen tossa. Sain sen tossa. Mikä se on? Clan Chestissä. Hiljaa. Niin sain sen Clan Chestissä ja mä oon nyt käyttänyt tämmöstä video. Tämmöstä dekkiä. Niin oikeesti mä en oo kertaakaan koittanut tätä. Mut on siitä aika paljon aikaa. Viimeksi oltiin Vitosareenassa, nyt ollaan 7. Niin. Mitä sit? Mennään asiaan. Mennään quick matchiin. En mä nyt jaksa ottaa Clanista ketään tai mitään. Mä oon kattonut tuo dekki oli. Mulla on ihan vitsihuonelevunen giantti. Nyt tuolla meni varmaan. Mulla on raketti. Mä haluan pistää sen roketin tuohon Wizardiin. Tuu eteenpäin. Yes. Saatiin Wizardi. Tuolla on näköjään Miner. Mä pistää Firepalli tohon. Hui! Kato. Nyt ei oo kyllä mullakaan, eikä kyllä varmaan tollakaan mitään puolesta. Tuolla vastustajalla on Night Witch. Ja niin. Me ollaan nyt kyllä häviä. No. Tuplas karmi. Ja! Yksi kerran. Moi! Mä en oo ennen käyttänyt Valkyria. Mä en oikein tykkää Valkyrit. Joo, mä tiedän, se on aika OP-kortti, mutta en mä tykkää siitä. Joo, sen kyllä näkee, kun se on niinku varo. Tää on Rinses. Mieti. Okei, me täytyy vaihtaa dekki. Tämän matsin jälkeen me täytyy tehdä. Ei vitsi, miksi toi ei pistä? Miksi te ei pistä tota Night Witchiä tonne taakse? Okei. Ei, mä pistin väärä kortti. Piti pistää Fireball. Mä en halua, että ne ottaa yhtäkään kosketusta mun torniin. Tai 4. Mä katsoin, että mulla oli 10-läiset miniahordit, mutta erähdyin. Ja oli aika lähellä. Rippäri. No niin, pistää nyt äänet pois. Saa hyvät edit. Onpas yksinäistä hiljasta. Mä en anna se ottaa meidän torniin. Ei se saa. Ei osunut siihen. Ei! Melkein saatiin, mut nähdään meidän uuden videon. Nähdään meidän uuden dekin parissa kohta. Se on moi. Noniin. Tässä mä en kekantanut. Mulla oli ennen tää. Tossa on toi. Niin mulla oli jo ennen tämä. Niin mennään nyt koittaa tätä dekkiä. Tää on kyllä tämmönen 2v2 battle dekki. Ei tänkään niinku. Ei tää tarpeeksi hyvä mihinkään niinku kunnon battle. Mutta aloitetaan Elixir Collectorilla. Täällä on kyllä Avalon-dekki. Joo. Pistää Lichting.
Yes. Saatiin ehkä toi prinsess. Joo, saatiin prinsess alas ainakin. Ollaan johdolla aika hyvällä vauhdillakin. Hyvä vauhti. Lähdetään tosta puskes piireillä. Älä pistä sitä fireballia sinne. Nyt sä voit pistää. Ja kyllä nyt sä voit ainakin pistää. Pistä se fireball. Ja sitten. Olen samaa mieltä. Sä päätän noin. Yes. Jesse käytti se arrovit. Lighting. No voi vitsi. Arrovit. 7 arrovit, ei voi ottaa 10. Nyt ei oo muuten yhtään eliksiiriä. Lol, se ei osunut vieläkään. Nyt niillä on kyllä arrovit tai säppi. Tai prinsess. Osu siihen. Mä en tajua tätä äijän pelailua. Ei oo saanut yhtään. Mielipiteesi. Kannattaako tuossa 3D-kissa olla laittiin? Mä nyt en oo. Mennään 3D. Täkis vaan ainakin liked. Vai missä? On 3D. Mm. Niin mä sanoisin, että niinku kyllä. Niinku joo. Okei. Se on helppo. Toistaiseksi. Ei. Sä päätän toi. No. Takaisin just sille pistää. Se koitti kloonata vielä. No kuinka paljon lighting ottaa? Lämää. 200 suurin piirtein. Ei se haitannut. Pakko pistää lighting. Ei ollut muutakaan. Ei se kloonassa. Ei. Jes, voitto. Kyllä tää dekki toimii. Katsotaan kuinka paljon mä oon kerännyt klassisesti. En mä kyllä kovin paljon oo voinut. 3. Mun pitää kerätä ainakin 15. Mutta voidaan me tälläkin dekillä. Mennään tätä lavahan dekkiä. Pitäis tätä lavahan dekkiä? Pitkästä aikaa. Tän jälkeen... No tän jälkeen voitais vetää tuota Patrickia vastaan. Joo. 2v2. Ai Siis se ei oo mua parempi, se kaverit on vetänyt se ylöspäin. Mutta... Niin. Siis kyllä mä sit saan padilla vähän parempi. 2 lavahaudia, nice. Joo. Ja roketti. Mä en hake mun puhelin. Joo. Hän lähti hakemaan hänen puhelintaan. Taas roketti, onkohan nuo molemmia roketit? Ei se oo siellä. Terassilla. Mehän saatiin tosta ilmainen tornikin. Ei saatukaan. Saatiin ainakin ihan hyvillä, mä ollaan johdolla. 1 matsi voidaan vetää sitten tää videon lopussa. Eli vedetään 1 matsi sitä Patrick XD08 vastaan. Ne pisti päätornin ainakin tuon ihmejutskon. Säpätään toi torni tosta noin. Säpättiin. Saatiin tornikin. Jos me tää voitetaan, niin jippi. No 66 HP. Mitä sä teet, kun yksi prinsessa on saanut sen tornin? No okei, noi taas luovuttaa.
Pistän tästä minihorde. Noin. Hiljainen hetki. Ollaan taidettu voittaa tämä. Joo, taidettiin voittaa. Saataisko me vielä 3 tornia? Mun kierrovit. Joo, 3. please. Yes. Well played, good game, well played. Mä voin antaa se ihan. Mikä chesti tuli? Silver. No niin, tuu franchise. Minkä näkee otas mä? Ota sun oikein. Otan. Joo. Oota. Mäkin voin. Joo. Mä otan mun toisen. Joo. Joo. Eli Golem dekki, mä otin mun Musketeer dekki, vaikkei se oikeasti sen nimi on Musketeer dekki. 9-leunen vasta 9-leunen. Noin. Mä otan. Joo, nyt on. Allosuppäätorni. No niin, tuo. Onks sulla lapui? Pistä lighting. Eikö älä... Pistä silleen, eikö älä pistä lightingia. Eikö nyt pistä? Jes. Kiva kun noin kymppilävoset otti melkein mun Musketeeri alas. Ja sit se säppäs se alas. Tosi outo. Mä pistän Hawk Rideri. Nyt. No, pitkällä päästiin silläkin. Monkkiarroveet. Ei. Taidettiin saada aika hyvin tornista lämää. HP:tä ainakin. Ja toi Lumberjacki. Se on aika hyvin. Joo, nyt tässä kohtaa tarvitaan Fireball. Nope. Onko sulla jotain kortteja ja saada toi Princess? Mulla on Princess vasta Princess. Siitä on toinen Princess. Hiljainen hetki taas. Mä taidan tehdä tänään toisenkin videon. Mä teen varmaan pädillä Clash Royale. Se ei oo sun. Saatiin hyvin kyllä HP:tä. Eikö se lighting osunut noihin? Hei. Kiva kun toi just pistetään. Voi vitsi, niin sun on paha pusku tuolla oikein. Niin on kyllä vasemmallakin. Sitten pistetään kaikki. Oi. Voi surkea. Patulla tuli puhelu. Joudun pärjäämään yksin. Me tarvittiin hävittää. Mutta tää video oli tässä. Me nähdään seuraavassa videossa. Se on moro. Siis moro.